Mä oon nyt päättämässä mun neuleen resoria. Mulla on tässä yksi oikein, yksi nurin joustinneule ja mä teen tänne nyt tällaista neulalla tehtävää päättelyä. Mä oon päätellyt tätä jo jonkun matkaa tässä, mutta mä oon sellaisessa kohdassa, mikä periaatteessa voisi olla alku. Eli tähän tarvitaan tämmönen ihan neula ja lankaa tarvit noin 3 kertaa sen päätettävän työn ympärysmitan verran. Aina työskennellään 3 silmukan kanssa. Tässä on nyt 3 seuraavaa silmukkaa on oikein, nurin ja oikein. Ja kun mä lähden työstämään tätä oikeita silmukkaa, niin se näkee tästä kaikkein helpoiten, kun mä pudotan tämän silmukan täältä puikolta. Eli mä haluan tämän silmukan takareunan, tämän takalenkin tänne puikolle, tai puikolle kun siis neulalle. Ja sitten mä menen tämän seuraavan eli nurin neulotun silmukan etupuolelta ja nappaan 3. silmukan, eli taas oikein neulotun silmukan etureunan tonne neulalle. Ja sitten mä kiristän. Eli tää tulee tästä tämän nurjan silmukan etupuolelta tää lanka. Aika napakasti saa kiristää. Ja nyt mulla on taas seuraavat 3 silmukkaa, joita mä työstän, mutta nyt ne on nurin, oikein ja nurin. Tämän nurjan silmukan mä nappaan täältä etureunasta. Sitten mä menen oikean silmukan takaa. Ja sitten tämä 3. silmukka, mikä on nyt nurin, niin mä otan tämän etureunan tänne neulalle. Eli työnnän sen tuolta etureunan kautta tonne työn taakse. Ja sitten mä taas kiristän. Eli nytten mentiin ton oikein neulotun silmukka-rivin tuolta takaa. Ja nyt mulla on tässä taas on nyt sitten oikein, nurin ja oikein. Ja tää oikein silmukka, niin tosiaan tiputan sen tästä puikolta. Ja tuolta toi takareuna. Mennään nurjan silmukan edestä ja taas ton seuraavan oikein etureuna. Ja sitten kiristetään. Ja näitä 2 vaihetta jatketaan sitten niin pitkään, että työ on valmis. Ja tosi kivan näköinen tästä mun mielestä tulee.